No niin, oikein hyvää huomenta kaikille, ja tämä on eräs näistä mukavista torstai-aamuista, kun pojat vetävät täällä Suomi-popilla, mutta nyt kisataan tässä kypätonnia, ja tekin voitte siellä sitten tykönänne kisata siellä. Voi netissä vähän katsoa sitten myöhemmin, mutta kisataan nyt siellä sitten niin kuin radioaaltojen toisella puolella. No niin, ja meillä on kilpailemassa tietenkin täällä peruskataja. Hei hei, hyvää torstaita myös kymppitonnin studion puolelta, eli niin? C-studion puolelta. Aivan. Mukava olla täällä ja hauska nähdä, katsotaan riittää, että saat taas täällä. Niin, aivan. Kuis meidän Sune voi? Sune voi hyvin, kyllä, aivan. Ei siis Suhe, vaan Sune. Sune. Hän on hevonen. Hän on niin. Hevonen. Joo, hän on ruuna. Joo. No, mä olen Ori. Mä olen Ori. Eikö sä Ori-Mattilasta? Ori-Mattilasta, joo. Tiedätkö, mistä se nimi on tullut? No, mä kerron sitä myöhemmin. Ei nyt vielä vaivaan. No, mistä on tullut? Niin, kato se aikoinaan, että mihin asti Mattilan Ori niin kuin jaksaa vetää kuormaa, niin siihen tulee sitten tämä Ori Mattilan se kylä aikoinaan. Nyt se on ollut kaupunki jo pitkän aikaa. Ai joo. Tällainen. Ahaa, ei kauemmas jaksanut sitä. Vähän turhan lähelle se jäi. Mistä liian lähti? Kato siellä Mattilan talosta. Orhi lähti. Ja Orhi tuli sitten myöskin sieltä Pohjanmaalta tänne. No niin, joo, kato. Luulitte pääsevänne musta eroon, mutta tännehän mä tulin taas. Änkäsi, väkisi. Yleisön pyynnöstä. Tänne B-rapun studio. Yleisön pyynnöstä. Jarppi on tänne tullut. Ja mitä sulle kuuluu? Sano ihan sille lyhyesti muutamilla sanoilla. Ihan hyvää kuuluu, että päivä kerrallaan se kohti kesää. Okei, no toihan oli aika hyvästi sanottu. No eikö ollut? Joo, ei ollut tarkoitus sanoa hyvästi. Ei, vastaan mä tulin tänne. Niin, mutta hyvin tarkoittaa sille, kun siinä on kahden sanan niin kuin risteytys, kato. Niin joo. Hyvästi, niin kuin ei tarkoita sitä goodbye. Joo, no mutta hienoa, että pääsit. Meillä on tämmöinen suhe tässä. Joo, etty Samperi, nyt mä tulin tienaamaan. Mä tulin tienaamaan ne rahat takaisin, mitä mä hävisin. Ai se. Noniin. Nyt Kosto elää, kato pohjalainen tulee. Joo, mä huomaan. Hän tulee aina uudestaan. Sulla elää päät. Hän tuli mä tiesin, että Janne on täällä, mä tulin jo eteen. Janne on helat päässä. Tukkaa vähän pystyssä. Hei, tosi kiva kun tulit. Ja sitten siellä Radio Suomi Popin huipputoimittaja. Joo, Marja Kekkonen. Moi. Voi sanoa jo, kun mä oon kuunnellut. Niin. Homma on kyllä hyvin hanskassa. Joo, on. Alkaa olla. On, ja hyvin rentoa meininki. Joo, ja vaikeita. Nyt hei pojat, nyt tulee vaikeita. Niin kun mä oon helpottanut, mä oon keksinyt tosi helppoja juttuja tälle päivälle. Miksi? No sen takia, kun ne oli liian vaikeita. Ne oli muuten. Niin. Mutta kyllä, oliks ees Janne ei joku ties joskus. Taavi ties. No kuulijoista aina joku ties, mutta oliko parhaimmillaankin silloin kerran, että yksi ties oikein vai kaksi? Joo, mutta se ei saa ollakin semmoisen sopiva. Joo, sehän olisi ideaali. No, mutta siis kyllä, niin kuin mua moitettiin kanssa, että oli liian helpot kysymykset viimein, niin tänään tulo on niin vaikea, että kukaan niitä ei tiedä. Kosto elää. Et jää taas nollille. No pääasia, että tulee semmoista, että ette tiedä. Mm. Kato, se on Koston suloinen. Kyllä. Janne kysyy. No niin. Kaikille tervetuloa ja jännitystä ja tsemppiä ja peukkuja ja kaikkea. Kiitos. Sana tulee tässä. Ja vihje kuuluu näin. No? Tämä sana jollakin lailla yhdistää Jimin ja Askon. Jos tämä sana olisi kirjoitettu G:llä ja tämän perässä olisi kaksi kirjainta, niin tähän saisi X määrä vaikkapa Jenkeissä polttoainetta. Jarppi taitaa jo tietää, ilme on vähän semmoinen. No, katsotaanpas. Siis yhdistää Jimi ja Asko ja yhdistelee kirjaimia, niin saa polttoainetta. Niin Jenkeissä, kun laittaa jonkun tietyn kirjaimen. Sanoitko sen kirjaimen? Sanoitko sen kirjaimen, mikä Jenkeissä laitetaan? Ei, mutta jos tämä laittaa pari kirjainta perään ja tämän kirjoittaisi G:llä. Niin, aivan. Joo, niin se oli. Kirjoittaisi G:llä. Niin. Voi no niin. Mutta siis, mistä Janne noita nyt repii? Mutta no. Se ainut millä Jenkeissä on polttoainetta on dollari. Vastaan dollari. Se on hyvä vastaus. Oikein hyvä. Marja. Joo. Jimi ja Asko. Mä en tiedä, että tämä vaikuttaa nyt helpolta, mutta onkohan tässä joku... Ai vaikuttaa. Joku jekku, joo. Tai no, en tiedä. No. No mä ajattelin, että jos niin kuin Jimi ja Asko... Mä tiedän vaan Asko Kallonen, Jimi Pääkallo. Mä sanon Kallo. Aha, okei. Okay.
Selvä. Kato, mä en saattaisi mitenkään niin kuin näyttää, että onko joku tiennyt tai niin, ei, niin, koska aivan, kotona siis ymmärrän. Myöskin mietitään. Joo. Oho. Jes, mä tiesin. Sano minä vaan jo. Ja Jarppi. Jarppi tiesi äsken. Tiesitkö sä? Minä tiedän, mä kuuluu oikein vasta. No kysy nyt sitten. No, niin. Mä tiedän tämän. Sinä tiedät mitä? Sä puhuu pohojalaista kanssa. Mä olen kanssa. Sana tuloa tässä. Mä en ymmärrä mitä toi puhuu, mä en ymmärrä tuota kieltä. Okei, hyvä. No niin, ja vihje kuuluu. Se on Ristus parasta ruokaa. Se on Ristus parasta ruokaa. No nyt tuli paha. Ette tiedä. No Marjalla on semmoinen ilme, että Marja voisi tietää. Onko? Siis tämä on varmaan... Tarkoittaako tämä Jarpin mielestä varmaan? Tämä on no. Siis varmaan se hämmentynein ilme, mitä mulla hyvä. Tulee. Siis Ristus parasta ruokaa. Siis se oli niin kuin painotettiin vähän eri tavalla. Häh? Että niin no. No, mieti ihan ääneen siellä, että on kiva kuulla, että mitä. No, karitsa. Voisiko se liittyisi jotenkin Ristus Kristus? Mä sanon karitsa. Aha. Okei. Okay. Janne. Oh, no, se on Ristus parasta ruokaa. Eihän tätä voi kukaan tietää. Nyt kukaan ei voita kuulijapalkintoa perhana. Se on, tää on tulee, paha. Kyllä varmaan pohjalaiset tietää, kato mikä... Mikä on Ristus parasta. Mulle tulee, kato, mä en tiedä pohjalaisia ruokia. Pohjalaisia, niin eikö se ole silleen tiedän, aalla? Pohjalaisia, on kai. Kysytään Järvi. Kato, mä tiedän, että mitä Itä-Suomessa, niin siellä olisi vaivallaan Karjalan piirakkaa ja sitten jotain paistia niin. Tällaista. Ja mausteena olisi liperi niin. Tai lipstikka. Mutta tuolla, no siitä Ristuksesta tulee mieleen niin kuin Kristus ja siitä tulee mieleen pääsiäinen, mulle tulee ekana mieleen mämmi. Mutta se nyt ei ole kyllä... Se on aika olla... uskonnollinen kyllä tämä mämmi homma. Niin joo, niin. Sitten siitä mulle tuli mieleen, sitä mämmistä mulle tuli mieleen niin kuin melkein pasha. Niin sitten tuli mieleen se pasha, mutta ei se nyt sekään voi olla. Että jos toi sanoo, että se on parasta ruokaa ikinä pasha, niin kyllä on tuota makuaisti mennyt jossain niissä räjähdyksissä, missä on ollut. Niin. Mutta siis, että parasta ruokaa, jos yhdyssanoja saisi sanoa, mä sanoisin makaronilaatikko, mutta kun ei niin. Saa sanoa, niin... Saa sanoa ihan, jos voisiko se on, olla jos se on paisti? Joku... Paisti. Niin. Siis, no heitä nyt jotain. Mä sanon paisti. Okei. No niin. Eli taaskaan en voi tässä kommentoida tätä, mutta sanon vaan, että aika vaikea oli. Nyt joo, jää. Mä tiesin. Tämänkin. Joo, ja nyt sitten kuunnellaan Marjan kysymys. No niin, mulla on nyt helppo. Niinhän ne sanoo kaikki. Sana on tässä. Ja vihje kuuluu näin. Joo. Pyöristettynä, sinetöitynä tai heitettynä käytetty, makeassa muodossaan riippuvuutta aiheuttava. Ja tähän pätee hyvin kaksin aina kaunihimpi. Tässä oli kyllä kysymystä kerrakseen ja helppo. Helpohko Marjan mielestä? Tämä oli siis Marjan mielestä helppo. Niin, että hän tietää tämän vaikka. Hän tietää, niin kuin hän on taas katsonut Wikipediasta. Ja täytyy sanoa, että... Mikä se oli se lintu silloin? Iso pykilintu. Onko iso pykilinnut jo saapuneet muutoin? On saapuneet. Ai luoja. Etelään. No Janne. No mulle tulee sitten sinetöidys tulee mieleen niinku vaha. Tiedätkö, kun niin. Sä laitat vahalla näin. Niin. Mutta pyöreä, niin mitään pyöristettynä, mitään voi vaha. Mikä on pyöreä vaha? Sitten makea versio aiheuttaa riippuvuutta. Mulle tulee mieleen ihan vaha, voi olla mitenkään makea. Sokeririippuvuus, mutta sokerisinetti, mutta kaksin aina kauniimpi. Miten sokeri voi olla aina, että kun on kaksi sokeria, niin se on kauniimpi? No se on vaan niinku tuhdimpi, sitten se on paljon sokeria, niin on läskimpi. Niin. Mitä siis kaksin aina kauniimpi ja pyöristettynä sinetöity, heitettynä, eihän sokeria voi heittää. No periaatteessa voitaisiin heittää, mutta mitä sä nyt sitä heittelet sitten? Niin ei, niin. Niin palloa heitetään. Sitten heitetään leija. Aha. Niin kuin, ei se ei sitä ei varsinaisesti heitetä. Niin se niin aivan se lennätetään. Niin. No niin. Mikä tämä on no, nyt pyöristettynä sinetöitynä? No sinetti rakkaus, pyöreä rakkaus, sinetöityn rakkaus, rakkaus kaksin kauneimpi, makea versio, niin kuin kaunis, makea rakkaus aiheuttaa riippuvuus. Mä sanon voiko tää olla rakkaus? Voit sanoa sen vasta. No mä sanon ei rakkaus. Se ei nyt ollut se, mutta voit sanoa.
Mä oi sanon, Arppi, terve. Herätys unelmista. Joo, siis toi vaan mun ajatteluilma. Okei, joo. Yritin siis pohtia tätä täällä, mä en muista puoliakaan niistä vihjeistä. Kaksinainen kauniimpi, sen mä muistan. Ja sitten niin. Siinä oli jotakin joku pyöristettyä ja sinetöityä ja ripustettua ja aiheuttaa riippuvuutta makeassa muodossa. Makeassa muodossa, niin. Tässä on mitään järkeä. No, kaitas sit varmaan on, kun kuulee tämän, mutta... Mikä aiheuttaa riippuvuutta makeassa muodossa? No karkki tietysti, suklaa. Ja ryhmässähän, siis suklaan syöntikin on paljon mukavampaa. Mutta niin. Pyöristetty suklaa, eihän se... Paitsi se on suklaan muna, sehän on aina pyöriä. Pyöreä, niin aivan. Mutta miten se niinku tää heitetty ja ripustettu ja siinä töityi. Niin. No. Niin. Tää oli kyllä. Sanon, että heit jotain. Kaksin aina kauniimpi on no. Tandem polkupyörä. Tandem on tosi hyvä vastaus. Nyt tulee sitten näihin aika kohtalaisen vaikeisiin kysymyksiin tulee vastaukset, mutta ensin kertaatte, mitä kysyitte. Joo, no mä sanoin suurin piirtein näin, että tämä yhdistää Jimiä ja Askoa jollakin lailla. Ja jos tähän sanaan laittaa pari kirjainta perään ja ensimmäisen kirjan tilalle laittaa geen, niin tällä voi ostaa tietyn määrän polttoainetta Jenkeissä. Ja oikea vastaus on kallo, eli Asko Kallonen, niin. Jimi Pääkallo ja sitten Gallona. Niin, mutta no, Järpi niin. Laittoi deen, eli dollari. Niin, mä, siis dollarihan on ainut, millä siellä saa polttoainetta. Niin, mutta hei, täällä onks oikein? Mitä ei Järpi tiennyt? Jaa, tonni ja tonni. Hyvä Järpi, on ihanaa, että olet olemassa. No niin, justiin joo. Tää on joku inside juttu. Aika vaikea. Kaikki kaatuu. Eikö se ollut hyvä? Oli, tämä oli tosi hyvä. Se hirveän hyvin tiedetty siis oikeasti. Se ei no olihan tuo niin ihan jäätävä hienosti poimittu. No mitäs? Mulla on aika tullut mielehenkin. Niin, ei mullekaan ehkä. No niin, Järppi hei. Joo, mitä siis siis vihjehän oli, että se on ristus parasta ruokaa. Tämä oli paha. Ja vastaus on luonnollisesti kiisseli. Kiisseli? Kiisseli. Mikä ihmeen kiisseli? No sitähän voi niinku luumukiisseliä ja marjakiisseliä. Onko se niinku sun mielestä parasta? No siis se on kaikkien parasta. No mutta tietääkö tällaista kukaan? Ei tässä porukassa. Ei. Mutta mä sanon, että mä ammun tällä kertaa kovilla. Niin, mutta se oli hyvä kysymys. Nämähän molemmat meni uskontoon ja oli tavallaan jo pääsiäisiä ja Kristuksessa, Jeesus Kristus ja sitten karitsa. Vai mitä sä sanoit? Mä sanoin paisti tai mä mietin pashaa ja mämmiäkin. No mä sanoin karitsa. No niin, on se hyvä, että teistä löytyy vaan syvällinen puoli. Niin, että tulee monimuotoisia vastauksia, että sehän on niinku tavallaan, koska tämähän on kuitenkin enemmän tämmöinen viihdeohjelmatyyppinen. Niin on. Ei joo, mitenkään... mutta mä en tiedä, tekikö tää hyvää mun kukkarolle. No ei tehnyt, koska tää oli, eikö tää ollut tasapeli Mariaan mun välillä? Me saatiin tonni. Joo, aivan. Mutta ei häneltä mennyt mitään. Niin, mutta eihän se mikään voittokaus, se ei mitään saa. Niin. Se oli se, ei tiedetty. Niin, paljon mä sain miinusta? Tonnin. Oliko se nyt tonnin kiisseli? Oli. Kyllä se on parempi ollakin hyvää. Laita ne sun miinukset nyt hyvän tekeväisyyteen. Osaatko itse tehdä sitä kiisseliä? En tietenkään osaa. Mä syön sujuvasti. Ja se on kato helppo, se on niinku justiin viikonlopun jälkeen varsinkin, kun se on helppo oksentaa. Niin, niin siinä mielessä luistoa joo oikein, aivan. No niin, ja Marja oli kyllä kysymys. Joo, eli mun vihje... No nyt! Eli siis... Kuunnelkaa. Vihje oli näin, että pyöristettynä, sinetöitynä ja heitettynä käytetty makeassa muodossaan riippuvuutta aiheuttava, kaksin aina kauniimpi. Ja vastaus on huuli. Meinasin sanoa äsken, että huuleni ovat sinetöidyt, kun tässä tuli tämä, mutta meinasin siis... lipsahtaa.
Mitä nyt selität? No siis huuli. Kyllä ne pari ekaa oli okei. Okay. Mä en pyöristetty enemmän. Niin, mitä jo, niin siis kuitenkin. Huuli pyöreänä. Aivan joo, se joo. On okei. Okay. Mutta sillä pitäisi sanoa pyöreänä, eikä pyöristetty. Niin, mutta ei. Pyöristetty. Sä pyöristät mut huulia. Mutta se ei pyöristää sun no, huulet, että sä oot seuraava. Huuli pyöreänä. Ja sit sinetöitynä, kun aivan. Huulet on sinetöity. Ja sit voi heittää huulta. Se on läppä, joo. Joo. Aivan, se on hyvä. Ja sit, tää oli niin läppä kyllä. Niin, no mut sit tota, makeassa muodossa on riippuvuutta aiheuttaa. Nuuskaa sanotaan huulikarkiksi. Täh! No en oo kuullut. No just, täällä taas näin. Silloin vastaus olisi ollut nuuska eikä huuli. Huulikarkki. Mikä sen huulen heilu. Jos olisi pitänyt sanoa, että tavallaan sen karkki. Niin, tai että, eihän... niinku, että nuuskan toinen nimi. Näin, tähän. No mikä sitten oli vielä? Ja sitten oli kaksin aina kaunihimpi, kun harvoin nyt niinku yksi huuli varsinaisesti, kun puhutaan aina huulista. Ai tarkoitatko niinku omat, että niinku joo, kaksi? Niin. Vai niinku toinen tulee lähelle? Mutta jos on huulihalkki, no, on neljä. Kuinka vaan? Niin. No, joo. No kyllä mä ehkä hyväksyn. Mutta eikö tämä ole ihan selkeä? No, ja sitten jos on niinku harppu, sanoit sä harppu äsken? Ei. Niinku huuliharppu. Niin, sitä voi soittaa, se olla, hei. Se olisi niin. Kyllä mä ehkä jos tuolla... Vanhana harppu. Ja, no niin. Sitä voi sitten soitella sitten. Joo. Niin. Mut siis kukaan joskus kireänä. Kireät huulet, eikö? Kun se suimana. Joo, tuimana. Tai viivan. Niin, no niin, oli ihan älyttömän vaikea, mutta hyvä siis. Oikeasti en usko, että ehkä kukaan on tiennyt kotona. Mutta hienosti on, jos olette joo, tiennyt. Joo, kun olen löynyt sen Googleen ja sieltä sun tullut. Ei välttämättä ole. Wikipediasta ainakin olisi löytynyt. Mutta kyllä jos toi kisselinkin joku on tiennyt, niin kyllä siitä pitää joku niinku ylimääräinen ekstra-palkinto. Varmaan Järpin kaverit tietää. Niin. Syöks kaikki Dudesonit kiisseliä aina? Totta kai syö kiisseli. Auttaa silloin jotenkin. Silloin on sitä tarjolla. Ai silloin. Mä en syö enää periaatteessa ihan mitä vaan. Mutta se ristuskiisseli, niin voi... Mutta täytyy kyllä sanoa, että tämä on viimeinen kerta, kun mä tuun tänne. Ensimmäisellä kerralla mä sentään pääsin plus miinus nolla ja nyt mä jää tonnin velka. Ei olisi pitänyt änkiä tänne. Ei, mutta tota, yleisen pyynnöstä sut toivottiin tänne uudestaan. Ja no, kiitos. Aivan, ja sähän tota, voit kyllä maksaa sitä silleen, että tuut taas uudestaan. Joku kerta. Niin, jos mä maksan velaa velalla. Niin, silleen luonnos täällä, niin kuin, ei tarvitse kertaa. Joo, joo. Ei halua kuulla, mutta tittiri. Jes, hei, mukavaa torstain jatkoa. No niin, kiitos, kiitos kaikille. Moi, moi.